Tervetuloa seuraamme. Tämä on Skuuppiset ohjelma. Skuuppiset on osa vaasalaisia.info kaupunkiblogia. Olemme myös Facebookissa osiossa puhetta Vaasasta. Olin tuolla eräissä juhlissa ja löysin sieltä Juri Kadarin. Hän on tässä vieressäni. Kerron ensin vähän taustaa. Vaasan kaupungin valtuuston päätöksellä Juri Kadar kutsuttiin kehittämään musiikkiluokkia vuonna 1984. Hän onnistui työssään moitteettomasti ja voisikin sanoa, että hän on Vaasan maineikkain musiikin opettaja. Joo. Pitäisikö sanoa, että yksi maineikkaimpia, kun siellä on Anne ja muut? Mä saan sanoa, mitä mä haluan. Joo. Hän onnistui musiikkiluokkien kehittämisessä niin hyvin, että Vaasa sai kansainvälistä mainetta. Kuitenkin kävi sillä lailla, että kun rehtori vaihtui erääseen kouluun, alkoi suorastaan kamala tapahtumasarja. Jokin Vaasan kaupungin virkamies sai kuningasajatuksen. Kuningasajatuksen, että nyt meillä menee liian hyvin. Me ollaan vaan tavallisia opettajia ja hän on musiikkitieteiden tohtori. Eihän se vetele, että musiikkitieteiden tohtori sanelee meille, miten asiat kuuluu olla. Meidänhän se pitää tehdä. No, joka tapauksessa hän sai kuningasajatuksen. Erotetaan hänet, niin sitten se on poissa näkyvistä, poissa ongelmista. No, syytähän tähän ei ollut, mutta erotuspäätös tuli silti voimaan. No, Juri joutui hakemaan oikeutta oikeusteitse ja tämä erotuspäätöshän todettiin täysin laittomaksi. Tämä meni aika mielenkiintoisesti sillä lailla, että eihän ketään voi erottaa aivan noin vaan, vaan se vaatii tietynlaisen järjestelmän. Ensin tuli erotuspäätös, josta Juri tietysti valitti, se meni lautakuntaan. Lautakunnassa päätettiin hyväksyä hänen erotuspäätös, vaikka Juri ei edes ollut paikalla. Laissakin sanotaan, että kuunneltakoon toinenkin osapuoli, se on 34 pykälä jostakin. Sitten Kadar joutui hakemaan oikeutta oikeusteitse ja yksikään syy, mitä hänelle langetettiin, ei ollut sellainen, että se olisi ollut hyväksyttävää erottamiseen. No, tässä vaiheessa Vaasan kaupungille oli syntynyt 50 000 euroa maksua ja virkamiehet oli nöyryytetty täydellisesti. Mutta ei siinä vielä kaikki. Tämän jälkeen virkamiehillä oli mahdollisuus tuplata vahinko ja hehän myös tuplasivat sen. He valittivat korkeimpaan hallinto-oikeuteen, jossa laiton ei muuttunut lailliseksi. Voitteko uskoa? He luulivat, että laiton voisi muuttua lailliseksi korkeammassa oikeusasteessa. Näin käy harvoin. Asiat voivat muuttua, mutta laiton ei muutu lailliseksi. No, se siitä. Vaasan kaupungille paloi 100 000 euroa rahaa tästä möhläyksestä, jossa virkamiehet nöyryytettiin täydellisesti. Mutta oikeastaan asiaan. Niin, mentiin vähän kauas. Joo. Niin, löysin Kadarin täältä Vaasa-Pärnu 60-vuotisjuhlista. Ja mä tulin kuuntelemaan Vaasan musiikkiluokkia, mutta ei Vaasan musiikkiluokat edes ollut täällä. Että mitäs tämä tarkoittaa? Joo, Vaasan musiikki oli tarkoitus aikaisemmassa vaiheessa, että musiikkiluokat olisi tulleet tähän juhlaan ja minä olisin ollut todella iloinen, että he olisivat saaneet laulaa ylioppilaskuoron kanssa. Ja siinäkin mielessä olisin ollut iloinen, kun Onkilahden koulu oli ensimmäinen niin Vaasan kuin Suomen puolella koulu, jolla oli Vidossa, Pärnun kaupungissa, ystävyyskoulu. No, miksi te ette ollut siellä? No, minä en saa kertoa. Onko sun työolosuhteet jotenkin vaikeutunut sitten? No, mut kiellettiin puhumasta näistä asioista. Kuulin huhuja, että sut ollaan kampeamassa pois Onkilahden koululta. Ei kai tällainen voi pitää paikkansa. No, mistä kuulit sellaisia huhuja vai? No, nyt on taas niin, että nyt mä en taas voi sanoa tätä asiaa ollenkaan, mutta sanotaan, että Palosaarelta ja Onkilahdesta päin. Jaha. No, minä en ota kantaa. En voi. Siis mut on kielletty puhumasta. No, eikö meillä olekaan sananvapautta? Että no, kuka mulle saa tästä asiasta puhua? No, mitä minä siihen voin vastata? No, ehkä voisit ottaa yhteyttä työturvallisuuteen. Kuulin myös lisää huhuja, niitä tuntuu piisaavan. Kuulin, että Onkilahden koululta siirretään kaksi luokkaa pois sen takia, että
Palosaaren koulusta voitaisiin siirtää 2 luokkaa johonkin toisaalle ja on päätetty, että ne siirretään Täpötäyteen Onkilahden kouluun, kun meillä olisi tyhjiäkin kouluja, mihin ne voidaan siirtää. Tämä tarkoittaa sitä, että se näyttää aika hölmöltä. Ihan vain esimerkkinä, että jos mulla olisi nyt auto, jonka tankki on aivan täys ja mä haluan sitten romuttaa toisen auton, jossa on 20 litraa bensaa, joka pitää siirtää sieltä pois. No, mä teen sen niinkin hölmösti, että mä ensin otan 20 litraa pois tästä täyden auton tankista ja siirrän sen 20 litraa tästä romutettavasta autosta sinne. Näinhän mä oon siirtänyt sen 20 litraa, mutta ongelmana on se, että mulla on edelleenkin 20 litraa. Jaha. Vaikka mä olisin voinut sen 20 litraa siirtää suoraan johonkin muualle. Nyt mä joudun taas sen siirtämään. Eli jos tää muutetaan nyt tähän nykyiseen tilanteeseen, niin Palosaaren koululta siirretään 1 luokka Onkilahden kouluun, vaikka meillä olisi muitakin kouluja. No, tämän takia Onkilahden koulusta, joka on täpö täynnä, joudutaan siirtämään 2 luokkaa johonkin toisaalle, jotta nämä 2 Palosaarelta tulevaa luokkaa voitaisiin siirtää sinne Onkilahden koululle. Jälleen meillä on sitten ne 2 luokkaa, jotka pitää siirtää johonkin muualle. Voiko näin tyhmästi tehdä? Onko tämä ihan totta? Mä en usko. Saanko olla ottamatta kantaa, kun on olemassa sellainen lakipykälä, että niin, että virkamiehiä tai esimiehiä ei saa saattaa huonoon valoon. Että jos minä en ota, mutta mä suosittelisin, että Löydin kaupungin koulun opettajat puhuu tästä aika avoimesti, että pitäisikö sun yrittää kysyä sieltä. Ainakin minä, kun tapasin näin sattumalta kadulla, ne puhui ihan ongelmitta, ihan miettimättä. Joo. No, mähän saan sanoa, mitä minua huvittaa, minä vastaan itse sanomisista, niin jos otetaan huomioon se, kuinka virkamiehet onnistuivat törttöilemään 100 000 euroa Vaasan kaupungille, on tämä kuitenkin huomattavasti pienempi törttöily, niin kyllä mä melkein uskon, että tämä on ihan normaali virkamiespäätös. Näin meillä täällä Vaasassa. Olisiko sinulla vielä jotain sanottavaa? Ei, että ehkä on paras, että minä en ota kantaa näihin asioihin, että pelkään, että puhuin jo nytkin liikaa. Toivottavasti ei tule syytöksiä. Näin, hyvät katsojat, meille kertoi musiikkitieteiden tohtori Juri Kadar. Kiitos seurastanne. Kuulemiin.